Mitä on johtajuus jääkiekossa? Jokaisella joukkueella on tietynlainen kulttuuri, joka kumpuaa johtavien pelaajien tavoista. Monesti kulttuuri on perittyä. We've had a great culture from the past great players that have played there, and I got to play with Henrik Zetterberg and watch him being the captain, and he was always such a good professional and did what he had to do, prepared like no one I've ever seen to play in games, and I think I want to set a good example for work ethic and make sure guys are good professionals. Työmoraalin näyttämisen ohella ihmistä on hyvä kohdella ihmisenä. You shared the locker room with the monster names of Joe Thornton, Patrick Marleau, Brent Burns and Erik Karlsson. How was it? It was pretty surreal. I've said this many times, in the last couple days here, just how privileged I was to be able to walk into a locker room like that and feel very comfortable and very at home. That was thanks to those guys. They really took me under their wing and made me feel like I was, I've been in the league for more than the time that I was. Sharksilla ei toki kulje, eikä Mario Ferraron kausi mikään menestystarina ole ollut, mutta jykeväharteiselle kanukkipakille on lyöty A-rintaan. Kulttuuria tämäkin. Annetaan vielä Robert Thomasin kertoa, mitä hän odottaa kapteenilta. I think it's more than just one person. I think there's a group, and that group needs to really do a lot of things. I think, obviously, during the games they need to lead by example and kind of set the tone for how the game's going to go with the team, and off the ice needs to be there for everyone. A lot of guys come in young and don't really know how to do many things or have any idea of where to live and all this stuff. So I think they need to be big parts of that as well off the ice. Tästä päästään lopuksi Sidney Crosbyin. Pittsburgh Penguins-ikonia ei toki johtajuuden puutteesta ole vuosien aikana voinut kritisoida, mutta nyt ei kapteeni johda. Jake Genselin kauppaaminen Carolinaan ei miestä miellyttänyt ja GM Kyle Dubas on median välityksellä saanut kipakkaa piilopalautetta. Samalla Crosby on pelannut uransa huonoimman 10 ottelun putken, tuloksena 0 maalia, 5 syöttöä ja teholukema -13. Edellisen 10 ottelun maalittoman putkensa kaudella 17-18 Crosby katkaisi 2 maalin pelillä. Siitä alkoi Penguinsin 6 voiton putki. Nyt ero pudotuspeliviivaan on 5 pistettä. Näin, siinä puhuttiin johtajuudesta ja ennen kuin mennään sitten tähän Penguinsin nykytilaan, niin tässä kun on 2 herrasmiestä, jotka ovat urallaan toimineet kapteenina, niin miten Ossi sä kiteyttäisit, että mitä johtajuus on? No se on sitä, että kaikilla on kopissa mahdollisuus olla oma itsensä ja olla semmoinen kuin on. Ja sitten sä näytät sitä lähtien arjesta ja kantaa peleihin sitä laadunvalvontaa. Että sä pidät huolta siitä, että muut pelaajat noudattaa joukkueen arvoja, pysyy ikään kuin ruodussa ja totta kai pitää johtaa omalle esimerkille. Mun mielestä se on se tehokkain tapa. Tietysti ensinnäkin toi, että johtaa esimerkillä, mutta johtaa myös sitä pelipuhetta ja sitä puhuu samaa kieltä valmentajien kanssa sinne joukkueelle ja sitten semmoinen henkinen ja pelillinen resilienssi, että osataan ja uskalletaan puristaa, ei päästetä irti ja nähdään koko ajan niin kuin ollaan optimistisia. Mutta samaan aikaan tietysti täytyy olla hyvinkin rehellinen. Kyllä, sitten toi johtajuus ja kapteeni on totta kai vain yksi joukkueessa se, mutta tietysti se tarvii ympärilleen tukia. Ja oikeastaan kaikki joukkueet, missä mä oon ollut, niin siellä yleensä aina sulla on leadership group, mikä käsittää 6 pelaajaa sinne päin. Kokoontuu tasaisesti ja käy läpi joukkueen asioita, mutta totta kai kapteeni on sitten se herra ja hidakko siinä. Sidney Crosbyn kipparoiva Penguins tosiaan nyt näyttää pahasti siltä, että joukkue on toista kertaa peräkkäin pudotuspeleistä ulkona. Ja jos oikein katsoin, niin 20 vuotta pitää mennä taaksepäin Penguins-historiaa, että päästään saman tilanteen äärelle. Näyttääkö tämä nyt niin pahalta kuin se oikeasti myös on? No itse olin juurikin heidän huippuvuosiinsa jälkeen 2000-luvun alussa siellä, kun Penguins meni todella syvälle. Sitten tuli Mario Lemieux takaisin ja Sidney Crosby lähti tekemään Jevgeni Malkkinin kanssa sitä uutta nostoa. Niin nyt he ovat semmoisessa tilanteessa, että tehneet todella vääriä ratkaisuja, ovat yrittäneet monta kertaa lämmittää vanhaa keittoa ja tulos on nyt tämä. Hän ovat aikaisemmin ollut todella hyvä runkosarjajoukkue, mutta ovat menneet playereista pihalle ekalla kierroksella. Nyt he ei pääse enää lähellekään playereita. Ja nyt heidän täytyisi tässä tilanteessa saada 96 pistettä, eli mikä tarkoittaa 1,6
pistettä per ottelu, kun 2 on jaossa. Eli jos tämä 17 ottelu on nyt sitten bonuspeli, sen jälkeen heidän täytyy voittaa 3-4. Tehtävä on mahdoton, kun sulla on edessä New Jersey Devils, Washington Capitals ja Detroit Red Wings. No joku tuossa joukkueessa on rikki, että on se huolestuttavaa, että niin viime vuonna kuin tänä vuonna, että silloin kun panokset on suurimmat ja taistellaan siitä, että pääseekö playoffeihin tai säilyykö mahdollisuus, niin pelataan kauden huonointa kiekkoa ja todellisia tämmöisiä mahalaskuja, niin joku siellä on rikki. On ollut todella turhautuneen oloinen kapteeni Sidney Crosby viime aikoina ja tietysti ihan syystä, mutta myöskään Crosbyn otteet kaukalossa, niin ei ole ne ollut ihan totutunlaisia. Ei ole, hän oli niin kuin alkukaudesta niin kuin 50 maalin vauhdissa ja nyt on 32 kaappia tehtynä, se on 40 maalia, mutta edelleenkin viimeiseen 13 otteluun vain 1 maali ja 10 peliin 0+5. Mutta kyllähän sitten katseet isossa kuvassa kääntyvät Jevgeni Malkinin, Jeff Carterin ja ennen kaikkea Erik Karlssoniin. Että tässä nähdään näitä huonoja pätkiä Crosbylle. Tulee vaihtoon jatkoajalla. No mitä se tarkoittaa, kun jokainen pistehen tarvitsevat ja antaa sen ottavalle? Tai tässä hän on siellä palomiehen paikalla pelaamassa laiturin paikkaa. Kun hän kehonkielensä on tuo, Malkin menee sekaisin, mutta katsokaa tätä. Kuinka hän menee kakkosena tuohon tilanteeseen, ei ota kiekkoa, antaa sen McDavidille ja Nurse naula. Tämähän ei ole se sama Sidney Crosby näissä 3 klipissä, mitä me ollaan totuttu katsoa viimeiset 20 vuotta. Tai mä pelasin häntä vastaan, tai sinä pelasit vastaan. Tämä ei ole se sama Sidney Crosby. Se on pahan näköistä noi klipit kyllä. Mikä syy on tolle sukellukselle? Oikeasti näytti, että ei ole terveenä. Joo, se näytti. Kun oli niin löysä se kroppa ja kuinka peliasento on aina hyvä, ryhti hyvä, jalkakoukussa, valmiina meneen kiekkoihin, pelaan tilanteet. Nyt ei ollut pelivalmiutta ollenkaan. Ei, nyt se näytti siltä, että ei kiinnosta, mutta tätä taas on vaikea uskoa, kun puhutaan Sidney Crosbysta. Että eihän me tiedetä, onko taustalla jotain terveyshuolia, pelaa aneemisena. En osaa sanoa. Ja sitten tullaan tähän tradeen, että totta kai siellä on ollut tuulista ja lähtee hyvä kaveri Crosbylta, niin vaikuttihan se siltä, että se meni tunteisiin, kyseinen trade. Ja syy taas sille, niin niitä voi olla monia, mutta aika monessa joukkueessa sun franchise-pelaajaa kommunikoidaan sen kanssa aika paljon näitä, kun on tulossa mahdollisia sainauksia, tradeja. Sassa on semmoinen Floridassa. Ja Sidney Crosby on varmasti semmoinen henkilö Pittsburghissa. Että nyt nykyisen GM:n kanssa, Dubasin kanssa, niin en tiedä, jos hän vetää tämmöistä diktaattorilinjaa, ettei juttele kapteenissakaan tulevista asioista. Onko suuttunut siitä? Vaikea sanoa. Ottivat Washingtonilta 6-0 turpaa ja sen jälkeen oli ilmeisesti ennen peliä oli tieto, että Gensel lähtee, mutta sitten Washingtonista 6-0 tappio kotona ja sen jälkeen Dubas paino nappia. Mutta jos iso kuva ajattelee, niin heiltä kun he tekivät noin menestysvuotensa, voittivat 2 kannua, niin heillä oli semmoisia nuoria pelaajia kuin Aston Reese, Teddy Blueger, Jake Gensel, Carl Hagelin, Ryan Rust, Connor Sheary, ketäs heillä nyt on sitten tuossa tarjota tällä hetkellä. No, sitä listaa ei sitä tarvitse katsoa tällä hetkellä. Siinä ei ole lähellekään tommosia pelaajia tuomassa siihen energiaa, mitä silloin menestysvuosina oli. On, ja silloin kun Sullivan tuli, niin siitähän menestysvuodet lähti, ja silloin ne toi nämä jätkät sisään, Kyllä. Ja oli vähän pioneereja tuossa NHL:n modernissa kiekossa, vauhtikiekkoa, tempokiekkoa, ja sehän toi niille pari kannua välittömästi. Sullivanista puheen ollen, miten te näette, mikä on hänen asema ja vastuu? Semmoinen, kun tässähän keskusteluissa on, että Sullivan on niin hyvä coachi. Onko hän? Onko hän hyvä coachi? En mä tiedä, onko hän pystynyt pelitapaansa mukauduttaan tohon noille umpitaitaville pelaajille, että onko se vauhtikiekko enää muodissa tolle joukkueelle vai olisiko se kiekkokontrolli sitten muodissa heille. Mun silmään näyttää siltä, että hän ei ole pystynyt pelitavalla hankkiin kilpailuetua tolle joukkueelle, joukkueen rosteriin verrattuna, eikä myöskään motivoimaan. Ja kaikesta, siitä olen ainakin varma, että ei ole pystynyt viemään joukkuettaan maksimoimaan sitä potentiaalia ulos. Miten Ossi, miten sun silmään näyttää se tilanne, että Sidney Crosbylla tosiaan sopimus tulee maaliin ensi kauden päätteeksi? Tietysti kaikki varmaan pitää itsestään selvänä, että kun puhutaan Crosbysta, homma jatkuu Penguinsissa. Onko se niin selvää? Kyllä mä pitäisin itsestään selvänä jo, että jatkuu Penguinsissa. Että kyllä
mä näkisin sen siellä, että hän aloitti ja lopettaa uransa Pittsburghissa. Ja sekin kelaaminen siitä, että olisiko tässä mennyt jahtaamaan kannua deadlineille johonkin muuhun seuraan, niin pidin itsestä hyvin epätodennäköisenä, koska se olisi taas lommosen tähän legacyin, mikä sitä seuraa väistämättä, tuommoinen Hall of Fame-ura, niin se on upeaa, kun sä vedät sen yhdessä organisaatiossa. Crosbylla on kannuja 3 kappaletta, se on kaikki mahdolliset palkinnot, se on voittanut aivan kaiken, niin mä uskon, että hän pysyy organisaatiossa loppuun asti. Tietysti kun puhutaan Crosbysta ja puhutaan näistä jätkistä, ketkä siinä on ollut nimenomaan näidenkin vuosien läsnä, niin reilu pari vuotta takaperin Penguinsin silloinen GM Ron Hextall sainasi niin Evgeni Malkkinin kuin Chris Letangin sitten silloin pitkillä sopimuksilla. Malkkinin sopimus umpeutuu 26, Letangilla 28 ja muuten saman vuoden tammikuussa sitten Jeff Carterille laitettiin myös 2 vuoden lappu. Miltä nämä sopimukset näyttää nyt ja mitä sä sanot Nemo Malkkinista? Millä tasolla hän operoi? No ei Malkkin ole enää sillä 6 miljoonan tasolla ja kyllä jos häntä on lähdetty palvelemaan ja pitää, niin kyllä se on niin kuin koitunut heidän kohtalokseen, että siellä on joukkueen niin kuin tämmöinen totta kai hierarkia, mutta sitten sieltä tuleva tämmöinen nuori kehittyvä voima, ei siellä ole sitä dynaamisia jalkoja, modernia hyökkäyspeliä, ei ole sitten näiden pelaajia ja NHL nopeutuu koko ajan. Malkkinin tämmöinen niin kuin suoraluistelu ei ole enää niin vahva. Se on enemmänkin sitä hyppimistä. Ei hän pääse siihen peliin niin kiinni siihen maailman aikaan, kun hän oli parhaimmillaan. On ja tuossa Pittsburghille rosteri on aivan väärä siihen niiden identiteettikiekkoon, mitä ne on halunnut toteuttaa, millä ne sai menestystä. Että tässä tullaan tuossa aikaisempaa puheenvuoroa, että enää ei vaan riitä. Että halutaan pitää kiinni siitä kynsin ja hampaa, että tämä on viimeinen työntö tällä upealla ydinryhmällä, mikä on ollut kasassa vuosia, mutta se juna on mennyt. Se ei enää toimi. Plus siellä on kumminkin isoja egoja tuossa veteraanipuolella, että se on ollut Sullivanilla kyllä kädet täynnä hallita pelitapa, vaatisi paljon työntekoa. Ovatko he valmiit panemaan sen työn sisään? Sitten kun on hankittu Erik Karlsson tuohon noin ja sitten sun joukkueen ylivoimapeli on 14%, niin mä en ymmärrä, että noilla pelaajilla sä pystyt pelaamaan edes noin huonoa ylivoimaa. Ylivoimahan heillä on ollut se akilleen kantapää, millä on sitten nyt sen 5 pinnaa pois playereista, mutta sitten täytyy miettiä, että tuommoinen Riley Smith ehdottomasti olisi ehkä kannattanut hänet treidata jossain vaiheessa. Hyvä pelaaja, mutta ei hän innostu Pittsburghissa pelaamisesta. Hän voitti kannun tuolla Vegasissa, oli niiden ihan kulmakiviä, mini-franchise-pelaajia. Richard Raquel oli aikanaan hyvä Anaheimissa, aika on ajanut hänestä ohi. Ryan Rust ei ole oikein innostunut tällä koko kaudella. Sitten jos miettii suomalaisia tämmöiseen joukkueeseen, Puustinen, Puljujärvi, niin eihän se heidän vika ole, että he ovat joukkueen kokoonpanossa. Mutta eihän siitä tule sitä työntöä verrattuna siihen listaan, mitä mä luettelin tuossa aikanaan, jotka oli niitä voittavia pelaajia. Kyllä. Kuulostaa siltä, että on Kyle Dubasilla GM:llä aika mielenkiintoiset ajat edessä sitten, kun tästä mennään eteenpäin.